Nyt rillataan. Toverit, tänään meillä on vuorossa grillausvinkkejä grillimaisteri Apaselältä. Tärkeintä on ensimmäinen se, että pitää varmistaa grilli, että siellä ei ole mitään ylimääräistä, mikä palaa heikosti tai ei pala ollenkaan. Se on aina hyvin tärkeää katsoa, koska sieltä voi löytyä vaikka mitä. Esimerkiksi tuotahan alumiinitölkkiähän ei saisi missään nimessä polttaa, siinä niin paljon kemikaaleja ja muita. Vaikka murinteisen tuleen heittävät. Itse alumiinihan ei ole kovin vaarallista niin sanotusti, mutta se kaikki maalit sun muut, mitä siinä etiketissä on. Metalli on myös hyvin heikko palamaan. Sehän on hyvin tärkeää, miten puut latoo grilliin, että tuli palaa hyvin ja silleen niin kuin rehellisesti. Koska jos ne vaan heittelee sinne miten sattuu, niin on hyvin vaikeaa saada minkäänlaista nuotioa aikaiseksi. Tosi meethän grillaa puilla, mutta teet kaasupeileilyt on naisille ja viialalaisille. Ja tässä on meidän grillattavamme. Meiltä löytyy kanaa, jättikakkarapuja, porsaan kansleria, raatwurstia, from Deutschland, vähän grillivoita mausteeksi, kunnon laadukasta lihaisaa magaraa, erilaisia grillijuustoja sekä totta kai pekonia ja paljon pekonia. Tärkeintä grillauksessa on grillialustan hyvä voitelu. Rasvaa pitää olla laadukasta ja runsaasti. Ja kaikkialla. Mestarin kokki on asiallinen. Jokaisen grillauksen perusruoka on aina makkara, etenkin kun se on lihaisaa ja laadukasta. Makkaraan tehdään viiltoja. Nänni! Makkaraan tehdään viiltoja, ettei se halkeile. Rasvan kautta. Nämä makkarat ovat identtiset siamilaiset kaksoset. Jos me yksi vielä pistetään, niin... Alkuu ja kokille yksi. Onhan tää aika rumaa. En tästä nyt mitään tuu. Ja seuraavaksi varmistamme erikoisherkkua, nimittäin grillijuustoa. Noin. Ne ovat tämmöisiä levyjä tällä kertaa. Ja lisäämme niihin pekonia. Hyvin tarkkaa käsityötä, että juustoon saadaan joka puolelle pekonia ympärille, jolloin saadaan näihin vegepaskoihin vähän lihaa ympärille. Tosta noin ja pistetään nyt vielä kolmas siihen. Niin kato, että sieltä tulee toi. On kuuma. On hyvä. Nyt sitten mennään tänne pannulle. Tässä on ihan tavallista halloumia feministeille ja lesboille. Ja sitten näitä miesten pekonijuustoja tosimiehille. Siinä on maustamatonta ja lintunmakuista. Ja totta kai pitäähän meillä olla ihan peruspekoniakin vaan. No niin, nyt se koski tuohon halloumiin. Ei perkele, tää lyö liekkiä niin saatanasti. Tosta palaa mahakarvat ja esiliin. Kai noi halloumit menee vaikka vähän paljon. Pyytään sivulle, niin ne ei ole ihan kuumimmassa kohdassa, niin saadaan tuolta
uutta ruokaa tuohon ihan keskelle. Sun halloumit palot! Laulukasta saksalaista olutta ja laulukasta saksalaista bratwurstia. Mini-versiona tosin, mutta wurst on aina wurst. Savusoda on lapannut siihen. Hyvä tuli, koska itse tein. Hyviähän näistä tuli. Musta on merkki siitä, että on hyvä. Seuraavaksi laitetaan kanaa. Kanahan on siitä erikoislaatuinen grillattava ruoka, että se on lintu. Musta kana ei osaa enää lentää. Tosin kannattaa osata muutenkaan lentää. Sitten meillä on vielä tuossa vähän grillattavaa ja yleisen toiveista seuraavaan grillisatsiin. Tää on semmonen nössöille tarkoitettu alumiininen folioalusta tohon, että ei tuu ihan näin tummaa ruokaa. Ehkä. Sehän lähtee. Ohoko, mitä siinä? On kylmiä! Niin. Sitten pistetään vähän lisää lihaa tuonne grilliin. Porsaan kansleria. Eli tämmöstä. Kauheasti näissä on marinaadia ainakin, että luulisi oleva. Kyllä liha voi aina vähän käsin hiplailla, kato kyllä se tuo rillissä. Ui saatana nyt. Oh, nyt tulee palaa lesu. Kansallisemmin kyspyöt siellä vielä, joten me teemme tähän, laitamme nämä jälkiruuat, jättikakkaravutkin heidän kanssaan sinne nyt. Saisinko apukäsi ilmestyy off camera. Ja näitähän sitten vaan näitä kakkarapuja tungetaan tähän tikkuun ja pistetään kohta tonne grilliin takkaan. Kakkarapuja. Siinä on nytten jättikakkaravut tikuissaan. Yksi tikku maahan, mutta ei kertoista ole syöjille. Sitten vähän raatvustia tänne vielä kylkeen, niin se on sillä proost. Kanslerit ovat nyt rautaisessa kunnossa. Mä vaan ei oikein suhtu tosta helpolla lähtee, mutta no. Possua kun syödään, niin hyvin tärkeintä on se, että marinaadia on runsaasti. Mestari jokin tekemään. Eli kypsää. Kanslerihan on aina hyvää, mutta tässä on vähän jännettä ja
toi kokki vähän nuoleskeli näitä. Niin. Mutta ihan hyvä kansleri, vaikka vähän huonolta näyttikö se alku. Mutta näin jänteet. Sitten totta kai vielä tuosta ensimmäisenä kypsyneen kakkara, kun otamme ja jätämme hänen sukulaisensa vielä tonne kypsymään. Kakkaravut on hemmetin todella, todella hyvää ruokaa, mutta kun aina kauhean rääpiminen täällä kuoren alta vähän tullut lihaa käsiksi. Mutta hyvä se. Sitten. Tässä ei nyt tällä kertaa sitten Apehdän grillausvinkit, että katsotaan mitä seuraavaksi keksitään.